niin, eipä siihen nyt. Ai. Katson muualla ja ammun. Ei vissiin lammitte. Ei satu. Mistähän kohin se taas oli? Siinä jossakin. Tämä kottero ottaa asumaan. Ja räjähti. Kotterot ottaa asumaan siis. Pelaajako ei ota? Siltä vähän vaikuttaa, että siinä on niitä... Jottahan mikä. Kovasti sieltä myllyä tulee, mutta ei tunnu missään.